Erik Latimer, 28-vuotias, 196 senttiä ja 104 kiloa. Korista on pelattu niin kauan kuin mä jaksan muistaa. Pienenä katsottu telkusta NBA:tä paljon ja sitten Uudenkaupungin Korihais alkoi ura, mutta tää juniori pelaaminen ja sitten sen jälkeen Helsingissä Topossa ja Puhussa ja siitä Jenkkeihin ja Jenkeistä takaisin tänne Suomeen. Miesten peleissä Suomessa on pelannut Lahdessa 2 kautta, Uudessakaupungissa, Lapualla, Oulussa ja nyt täällä Kouvolassa. 6 vuoden aikana mä oon mennyt varmaan semmosesta tosi atleettisesti ja nopeasti jäbästä siihen, kuka on niinku treenien jälkeen tuolla kylmäaltaas kaikista pisimpää. Kyllä tässä alkaa vähän jalat painaa, mutta kyllä niistä vielä vähän pomppuu irtoa. No varmaan juosta, että niinku käyn hakemaan ne ribat ja pystyy itse tuomaan palloa ylös ja jakaa sit siitä muille ja niin, tarpeen tulla sit donkataan naamaa ja vähän blokkaillaankin, jos jalat on hyvässä kunnossa. Ihan huikeet kaverit, koko jengi täynnä, että koko ajan saa pukukopissa nauraa ja jätkee jutuille ja sit on tietenkin kun Ville on tässä, niin sit oppii niinku vanhemmat kaverilta paljon ja nuoriltakin jätkiltä oppinut tosi paljon, että tosi hieno jengi. Me halutaan pelaa nopeata, semmoista kovatempoista koripalloa, mikä on viihdyttävää ja tulee varmasti paljon hienoja tilanteita tulee matseissa.